Tervetuloa taas tänne Leffahullu YouTube-kanavan pariin. Tällä kertaa me katsotaan vähän tätä Bad Record Storea, eli Bad Record Store verkkokauppaa. Bad Record Storesta siis tosiaan löydät itsellesi niin leffat, DVD:nä, Blu-rayna tai 4K:na. Sen lisäksi siellä on tosi iso ja laaja valikoima musiikkia, eli löytyy C-kasettia, löytyy vinyyliä, löytyy CD-levyä, kaikennäköisiä tarvikkeita löytyy ja niin poispäin. Mutta koska tämä on Leffahullu-kanava, niin me keskitytään leffoihin. Ja tämä on toteutettu yhteistyössä Bad Record Storen kanssa, eli jos haluat käydä ostamassa itsellesi Bad Record Storesta esimerkiksi juuri elokuvia tai sitten vaikka musiikkia, niin käytät siellä koodia Leffahullu15, saat 15% alennusta ostoksistasi. Ja sitten kun vielä menet tuossa YouTuben kuvauksissa näkyvän linkin kautta, niin meikäläinen hyötyy siitä myös hieman. Eli oikein paljon kiitoksia kaikille, jotka olette tilanneet sieltä jotain tuon linkin kautta, ja meikäläinen saa siitä sitten pikkuisen jotain, joten todella mahtavaa. Mutta mennään itse asiaan, eli katsotaan vähän mitä täältä sivustolta löytyy, ja mitä leffoja esimerkiksi löytyy. Jos nyt kiinnostaa joku musiikki tai vastaava, niin käy ihmeessä katsomassa ne sitten itse sieltä sivustolta. Mutta tosiaan, tämä on pääsivu. Täällä on vähän juttua, me käymme jokaisen levyn elokuvan tarkoin läpi. Ja täältä löytyy vähän tietoa, viimeksi lisätyt, todella paljon musiikkia. Siellä on vinyylilevyt ja niin poispäin. Huutokauppa. Sivustolta löytyy myös huutokauppa, josta sitten löytyy, voit käydä huutamassa jonkunlaista esimerkiksi leffapakettia tai yksittäisiä tuotteita. Myymälä on avoinna, eli heillä on myös ihan myymälä, jos haluat käydä siellä katsomassa. Mutta me keskitytään nyt tähän verkkokauppaan. Tämä on siis tosiaan tämmönen se etusivu. Ja tässä heti nähdäänkin, otetaan toi alennus pois edestä, niin nähdään. Eli eräleffoja -40% tällä hetkellä keskiviikkoon asti, eli se kiinnostaa ehdottomasti. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Pakettina parempi, eli CD ja elokuvat 5-9 kappaletta on -20% ja yli 10 kappaletta on sitten -40%. Mikä sen mukavampi. Täällä on myös C-kasettitarjousta. Sitten on juttua elokuvista tai näytetään mitä löytyy, valikoimaan C-kasetteja ja niin poispäin. Tämä oli tosiaan pääsivu. Mutta me käydään ensimmäisenä katsomassa, koska tämä näyttää kiinnostavalta tämä pakettidiilit, niin mitä sieltä löytyy. Eräkäytettyjä leffoja -40%. Hei keräilijät, laitoimme näppärän erän leffoja, no niin, alennukseen. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Siellä on heti kotimaisia leffoja kivaan hintaan. Star Warsia, juuri tuli uusi Star Wars-leffa teattereihin, niin vähän vanhempia ostaa, jos puuttuu. Sitten se oli eka sivu. Löytyy kaikennäköistä tappavaa asetta, Ice Agea, JFK, kova leffa, tappava ase tietty aina. The Rock, Collateral, lahjomattomat, paljon hyviä leffoja. Tässä toki DVD-muodossa, mutta siitä huolimatta meikäläisellä siis yleensä vaan toi Blu-ray ja 4K on se juttu. Täältä löytyy paljon kaiken näköistä. Meikäläisellä itsellään tietty on näistä todella monta, mutta hei, tää on vähän tämmönen, että näytetään mitä sivustolta löytyy. Ai että siellä on Fifth Elementtiä, Casablancaa, siinä on tosi legendaarinen leffa, pitäisi katsoa taas uudestaan se. Vähän Bondia, X-Meniä, Wolverine leffan muodossa. American Beauty, myös mahtava leffa. Ei puhuta Spaceista enempää, tekee siinä hyvän roolisuorituksen. Piin elämää, Milk, Twilight ja Kovasade, meikäläisen ensimmäinen DVD, mikä aikanaan on tullut hankittua. Koston liekki, tein juuri arvostelun siitä.
leffasta. Kannattaa käydä se vaikka ostamassa, jos et ole vielä nähnyt ja haluat sen kokoelmaan. Sitten Glee. Aika hyvä hinta yhdelle kaudelle. 5 € kausiboksi. On Die Hardia ja Varesta ja niin poispäin. Mitäs sieltä? Riisuttu mies. Muistaakseni tää oli ihan hyvä leffa. Mä oon edelleen nähnyt sen vain kerran. Pitäis katsoa joskus uudestaan, millainen leffa se oikein olikaan. Sitten täältä löytyy Varesta ja Rööperiä, kova leffa. Lundgrenin Red Scorpionia ja Octagonia löytyy sieltä ja Lassieta, Men in Black ja Home Again, Luokkakokousta, Kummelia, Kahlekuningasta ja niin poispäin. Täällä on ihan hyvä, ihan hyvin löytyy. Ja jos katsoo näitä niinku, minkähän takia näissä muuten, ei kun tuolta tuli se oli valittuna, niin ei näkynyt sitä. Mutta hyvä hinta, Luokkakokousleffakin, 4 €. Löytyy ihan kivaan hintaan kyllä, eli nyt meikäläisen tarvii vaan saada tää video ulos vielä kun tää on voimassa tää tarjous, niin saadaan sitten tekin pääsette ostamaan näillä samoilla hinnoilla. Mutta tosiaan käykää tuossa alhaalla näkyvän sen linkin kautta täällä sivustolla, niin sitten meikäläinenkin hiukan hyötyy, kun ostatte jotain. Ja sitten sillä koodilla Leffahullu15, niin saatte siis 15 pinnaa vielä pois, niin on sitten hyvät pikkualennukset. Niin saa ostettu. Ja siellä on legendaarinen U571, Big Lebowskia, löytyy Ridikin aikakirjaa ja Ressua ja Fast and Furiousin jatkoa ja vähän lisää näköjään Furiousta, Bondia, GoldenEye, legendaarinen, tietty Max Fury Road, se paras Mad Max-leffa omasta mielestä. Vähän tappajahan jatko-osia ja Junahexia, Spiritia, Zombielandia, Bad Boysia, Inside Mania. Löytyy kyllä paljon kaiken näköistä Screamia ja Carlitos Way. Vähän on Batman ja Dark Knight-leffojen muodossa. Aika hyvää hintaa. Holmesit ja Central Intelligencet ja Space Dogsit. Siinä oli se, mitä löytyy tästä tosiaan. Mennään nyt ihan katsoa. Täällä on erikseen löytyy musiikit, leffat, sitten on formaatit ja infot ja huutokauppa ja näin poispäin. Eli leffat löytyy, kaikki leffat, Blu-ray, DVD, boxit, kotimaiset TV-sarjat. Tää on hyvä valikko, sieltä löytyy mukavasti sitten. Voi valita tai sitten täältä erikseen formaatit, vinylit, CD, bla bla, Blu-ray, DVD, 4K ja niin poispäin. Mutta jos me nyt käydään äkkiä vaikka tosta ja mennään Blu-ray kiinnostaa aina meikäläistä, niin käydään vähän katsomassa, mitä sieltä löytyy. Ja tässä näkyy heti sitten näitä, että tuote on tarjouksessa. Eli esimerkiksi justiinsa toi 5-9 kappaletta on -20 ja yli 10, niin se on 40 pinnaa. Joo. Oi, legendaarinen Planeettamme maa, Nikita. No siinä on Blu-ray-kausi, mutta 12 €. Ei paha hinta. Burleskia, kaksinaamaista peliä, vallan kääntöpuoli. Muistaakseni oli varsin hyvä. Näitä tosiaan on joitain, vaan se just se yksi kappale. Niin saattaa olla valikoima jo muuttunut. Nämä on voinut jo mennä siinä vaiheessa, kun tämä video tulee ulos. Matkarakastajat, muistaakseni ihan ok Almodovarin leffa. En ole niin iso Almodovar-fani, mutta toi oli ihan ok leffa. Hangoveria löytyy 1 ja 2 ja täällä on ihan hyvä. Löytyy aika monta sivullista. Täällä on itse asiassa paljon enemmän jo
leffoja kuin viimeeksi, kun mä kävin täällä katsomassa. Mielestäni ainakin. Mad Money, Click. Mä tykkään tosi paljon Click-leffasta. Life, Planeettamme maa. Eli löytyy näitä dokkareita hyvä määrä. Invasion, Crazy Stupid Love. Vähän Fast and Furioussa A-Team-leffaa. White House Downia. X-Meniä löytyy kaikille niille Marvel-hulluille, kuten meikäläinenkin, jos nyt ei siis vielä hyllyssä ole. Meikäläisellä totta kai löytyy. Ja mainitaan se, että tosiaan täällä verkkokaupasta sieltä löytyy paljon just niin kuin Nordic-leffoja ja Suomi-julkaisuja. Eli esimerkiksi sellaisia Suomi-julkaisuja, jotka saattaa olla jo loppuaikaa sitten muualta, mutta täältä löytyy mukavasti, niin voi käydä ostelemassa. Australia, en ole ikinä nähnyt sitäkään. Breaking and Entering, oli siinä. Luki vain yhteen nähnyt. Ja täältä kyllä löytyy aimo annos kaikkea mukavaa. Kannattaa ehdottomasti käydä tsekkaamassa, jos haluat itsellesi tosiaan ostaa leffoja. Siellä on nyt hyvät tarjoukset ja sitten koodilla Leffahullu15 saa sen 15% alennusta. Ja sitten kun menet tuosta linkin kautta, niin meikäläinenkin saa pikku alennuksen. Tai siis meikäläinen saa pikkusen siitä sitten jotain rahulia, kun sieltä käytte ostelemassa sankoin joukoin. Eli mielestäni tosi mukava pikku bonus, että meikäläinen siitä sitten hyötyy, kun käytte ostoksilla. Ja mä tykkään tosi paljon kuitenkin itse just leffoista, niin täytyy kyllä ehdottomasti itsekin käydä vähän ostelemassa täältä täytettä omaan hyllyyn. Mikä sen mukavampaa sitten. Oi, täältä löytyy Clint Eastwoodin Dirty Harry Collectioni. 40 Blu-ray. Ei kauhean paha hinta. Vaaleanpunainen Panteri. Siinä on sitten jo Blu-ray 16 € hintaa. Se on vähän enemmän, mutta se on Suomi-julkaisu. Siinä lukee kannessa Vaaleanpunainen Panteri ja se on Blu-raylla, niin siksi siinä on tietty hieman enemmän hintaa. Maggie, Tombstonea, The Martian, ai että. Tähän on saman kirjailijan kirjaan perustuva kuin nyt juuri elokuvissa pyörivä tämä Operaatio Ave Maria, josta arvostelu toki kanavalta löytyy. Accountant, siitäkin tein hetki sitä arvostelua, tosi hyvä. Oi, Alien Anthology, Limited Edition Blu-ray, 50. Ei kauhean paha hinta, toki itsellä Alienitkin löytyy myös Blu-raylla. Mission Impossible 2, mä kyllä tykkään tosi paljon 2. The Ride 2, mä en muista vieläkään, onko mä tätä 2-osaa nähnyt. 1 mä näin silloin, joo. Ai, legendaarinen Amadeus-leffa. En ole vieläkään sitä nähnyt, mutta pitäisi kyllä katsella, mulla löytyy hyllystä se. Mel Gibsonin Passion of the Christ, joka nyt vihdoin saamassa jatko-osaa 20 vuoden jälkeen. Bronson, siinä on legendaarinen leffa. Sitten löytyy vähän tietenkin Pixaria, eli Ratatouille. Stallonen Daylight, Paniikki tunnelissa, on nähnyt ties kuinka monet kerrat. Ja että Shawshank Redemption. Ja kuten näkyy, niin tässä ei suomi-tekstiä. Eli täällä kyllä lukee ne, jos ei suomi-tekstiä sitten sisällä. Eli on jonkunlainen tuontiversio. Tossakin ikärajaleimat kertoo, että on brittijulkaisu. Eli brittijulkaisu niin toimii kyllä meidän laitteessa, vaikka ei sitten olisikaan tekstiä. Mutta tässäkin esimerkiksi Watchmen Blu-ray, niin siinä kuva kyllä näyttää, että on britti, mutta olisiko siellä sitten silti suomi-tekstit. Jaaha, Rautaristi Cross of Iron, 20, mutta ei sisällä suomi-tekstejä, jos joku haluaa niitä. Piranha 3DD. Mä tykkään edelleen, siinä oli tosi hyvä se iskulause. Double the action, double the size. Eli oli 3DD. No joo, ja tuossa on Piranha 3Dkin. Die Hardia Blu-rayna Suomi-julkaisu 12. Ei kauhean paha sinänsä, kun miettii Stargatea, tää leffa, mutta ei ole suomi-tekstejä.
iso Stargate-fani. Meikäläinen on sen leffan nähnyt ja sarjaakin useampaa kertaa ja niitä spin-offeja. Lars von Trierin Melankoliaa, I niin Drive oli tuossa, Taxi Driver, onko legendaarinen vai legendaarinen, Scorsesen leffa, ilmestyskirja nyt, Le Havre. Täällä on kyllä oikeasti, täältä löytyy vaikea mitä, Seven, Braveheart, Once Upon a Time in West, Black Hawk Down, tää on tosi kova leffa myöskin, Varesta, Kairantien kulkija on yksi niistä parhaista Vares-leffoista. Hobbit-leffa, mä tykkään Hobbiteista, kaikille ne ei oikein iske. Ei ne tietty yhtä hyviä ole kuin legendaarinen Sormusten herra. Ja siitä puheen ollen, niin onhan siinä kuninkaan paluu sitten myös. Mystic River, pitäisi hommata taas, mulla ei ole hyllyssä sitä. Pitäisi nähdä uudestaan Clintin leffa. Vai olisiko mulla DVD? No kuitenkin. Oi, Tropic Thunder. Siinä on kova leffa. Tällä on jo sitten jo vähän enemmänkin hintaa. Hinta melkein 30. Zodiac, kova leffa. Wrestler samoin. From Hell. Yllättävän hyvä leffa. Perustuu myös sarjakuvaan. On useampaa Dirty Harryä. Yksittäisenä Bullit, siinä on legendaarinen leffa. Sitten on Merenraivo, myöskin hyvä leffa. Hyvät, pahat ja rumat. Että se on kova leffa. Ei ole hirveän monta vuotta, kun katoin sen viimeksi. On kyllä tosi hyvä. Jaha, kato se 4K:ta vähän. Siellä on Transformers. Tää ei ole niin hyvä leffa kylläkään, mutta 4K:ta. Moon, siinä on myös kova leffa. The Road, muistaakseni oli ihan hyvä tämmönen post-apokalyptinen leffa. Gran Torino, aina hyvä. Vähän erilaista Jim Carreytä, Truman Show, ei kaikkien mieleen, mutta mä kyllä tykkään. Yksi parhaita katastrofileffoja 2012, tykkään. Nolania ja Inception, se vasta onkin kova. Ja tietenkin Ramboa, tää on kyllä kovaakin kovempi. The Fight Continues. Joo, taas se 4. leffa, tuossa lukee The Fourth Film. Sitten on vähän Ice Agea ja Rangoa. Ja täällä kyllä on oikeasti tosi hyvä valikoima. Täällä löytyy tosi paljon leffoja. Moni on vielä tosi hyvää hintaankin. Kothika, Armageddon, ja vähän Batmania ja Batman paluuta. Myös kovia The Patriot, Dark Tower. Ihan hyvä. Ihan siis mä tykkään ihan siitä. Se ei ole mikään paras leffa, mutta se on ihan ok semmonen. Mä tykkään. Matthew McConaughey veti ihan hyvin. Greatest Showman, parikymppiä. Se on 4K, niin ne usein tietty on vähän. Trojaa. Pitäisi katsella uudestaan. En ole vuosiin nähnyt. Elokuupus. Ocean's 13. Ja 12. Pitäisi katsella noi leffat uudestaan. Rööperi oli todella kova leffa silloin. Tuli. En ole nähnyt sitäkään hetkeä. Edge of Tomorrow, hyvä leffa. Arrow-sarja, ykköskausi, on myös todella kova. Tykkään tosi paljon tosta sarjasta. Puntikoveria, Tsehe, osa 1 ja osa 2. Spotlight, hyvä leffa. Sitten on vähän vanhempaa. From Whom the Bell Tolls, Man Who Knew Too Much. Joe Kiddia, eli taas vähän Eastwoodia, Gogan's Bluffia. On kyllä hyviä. Medusan perintöä. Sitten on Aviator, Ben Hur, alkuperäinen tosi hyvää. Hobbittia, eka Mission Impossible, ensimmäinen Avatar, tää Collector's Edition Blu-rayna. Real Pain oli tosi hyvä leffa. Downton Abbey-sarjaa, jos haluaa ostaa levylle. Materialist, tämä on itse asiassa tosi uusi leffa. Aika nice löytyy. 11 €, ei paha hinta. Red Sonja, Transformeri. Täällä on oikeasti aikas kova valikoima. Mutta tästä tulee ikuisuuden pitkä video, jos mä käyn kaikki läpi, niin mä luulen, että mä käyn tämän Blu-ray-osaston läpi ja ehkä sitten 4K, mitä sieltä sitten löytyy. Siellä ei varmaan paljon ole, niin löytyy sitten
nopeammin, tai tulee nopeammin käytyä läpi. Ellei ne sitten kaikki on jo tässä myös. Joo, täältä löytyy Illusionist, hyvä taikurileffa, tuli samoihin aikoihin kuin Nolanin Prestige, Cruella, Emma Stone vetää tosi hyvin. Ai, legendaarinen ensimmäinen Predator, Arska-leffa on kova. Salkkarit, kauhuleffa, en ole nähnyt. Uusi Robocop, legendaarinen Iron Man 1. Siitä alkoi MCU. Iso Marvel-fani tykkää. Ja siellä oli kolmaskin Hangover. Eli kaikki Hangoverit löytyy, jos haluaa ne. American Graffiti, Expendables 2, tosi kovaa. Sitten, mitäs muuta? Tarzan, Legend of Tarzan ja 3D:nä vielä, jos haluaa 3D-julkaisun. Rautarouva oli kyllä legendaarinen biopic ja Meryl Streep sai siitä Oscarin. Flash-sarjaa löytyy. Itseilkimys 3. Taas lisää Mission Impossible, eli täältä löytyy ihan hyvä valikoima Mission Impossibleakin. Ja Star Wars Force Awakensin tämä 3D Collector's Edition Blu-ray. Meikäläinen osti silloin aikanaan myöskin. On tosi jees. Thor Ragnarok, paras Thor-leffa. Todella hyvää. Nikita-sarjaa löytyy muutamia, ensimmäiset 3 kautta. Tulikohan sitä 4 vai 5, nyt en muista. Haunting in Connecticut, Magnificent Seven, Black Panther, Guardians. Taken 3 ei enää niin hyvä Taken, mutta Takenia kuitenkin, jos sitä tykkää. Rocketman, ihan hyvä Elton John biopic, tykkäsin. Yksi Scorsese-leffa, mitä en ole vieläkään nähnyt, Hugo. Mulla kyllä on se hyllyssä ollut monta vuotta jo. Person of Interest, tosi hyvä. Mä tykkään tästä sarjasta. Varsinkin ensimmäiset kaudet oli hyviä. Tykkään tosi paljon. Exodus ei niin hyvä raamattu-leffa, mutta siinä olisi 3D:nä tarjolla. Samoin Pan, eli tämä yksi versio taas Peter Pan tarinasta. Doria etsimässä myös, jos haluaa Pixarin jatkoa. Wyatt Earp, hyvä. Oi, kattokaa se. Siinä on Marvelin Legion-sarja. Tää on tosi hyvä sarja. Mä suosittelen ehdottomasti. Kannattaa käydä kattoos ja Audrey Plaza monelle on se, mikä myy, niin kannattaa käydä kattoos. American Gods, en ole katsellut, perustuu myös sarjakuvaan. Michael Jackson-leffa tuli nyt, olisi Michael Jacksonin This Is It, dokkaria, Supergirl-sarjaa, Wolverine-leffoja, Gonania, Spider-Man, 5 leffan boksi. Siitä saisi sitten ensimmäiset 5 leffaa. Eli Raimin trilogia ja Amazing Spider-Manit siihen lisäksi. Scorpion Kingin jatkoa. Mä en ole nähnyt kuin sen ekan. En ole niitä jatko-osia koskaan nähnyt. Equalizer. Kuis ollakaan, mä katsoin just Equalizer 1. Arvostelu on varmaan tulossa myös kanavalle. Luulen, että katon myös 2. ja teen semmoisen tupla-arvostelun. Luulen, että se video ei ole vielä tullut ulos, kun mä oon sen just katsonut, kun mä tätä nauhoittelen. Pilvikartasto eli Cloud Atlas on hyvää ja erikoista leffaa. Vähän uudempaa Karate Kidia. Ei se uusin, mutta just toimis on toi Jaden Smithi. Ei niin hyvä. Ja lisää Mission Impossible. Sitten uudempaa Star Trek-leffaa. Abramsin eka. Sitten löytyy Star Trek 6. Hyvä leffa. Ja tuolla oli toi Tuntematon sotilas. Hobbit. Ja sitten löytyy vanhoja Chaplinin leffoja. Useampiakin. John Wick. Mä tykkään John Wick-leffoista. Wonder Woman harma. As, tosi hyvä kauhuleffa, Jordan Peele. Todellakaan me Fun for Stick-leffa. Siitä puhuttiin vähän Marvel Podcast Suomen puolella, jossa me käsiteltiin kaikki nuo aiemmat Fantastic Four-leffat. Ocean's 8. Tästä tulee yllättävänkin pitkä video.
Mutta onneksi näitä voi käydä aina osissa videoita läpi. Ja muistakaa hyödyntää se Leffahullu 15 koodia, menkää tuon linkin kautta tänne sivustolle, niin meikäläinen sitten hyötyy, kun ostelette sieltä jotain. Big Game, tosi hyvä leffa, tykkään samalta tekijältä kuin esimerkiksi Sisu 1 ja 2, tosi kovaa leffaa. Napapiirin sankarit 3, Gravity, Red, myös sarjakuvaleffa, The Circle jäi tosi vaisuksi, ja tietenkin Yön rikkotaari sekä sitten 3. osa tätä trilogiaa, Nolania parhaimmillaan. No eihän Nolan huonoja leffoja tee kyllä. Aquamania, Bournea, vähän lisää X-Menia, Black Clansman, hyvää Spike Leetä, Jasper Pääkkönen löytyy myös siitä leffasta, The Sting, suuri puhallus, Chaplinia, Marvelia, Halloween Kills, ei niin hyvä leffa. Solo, mun mielestä on yllättävän hyvä leffa. Bumblebee, ainut leffa, minkä on IMAXina nähnyt. Ja Batman Begins, eli koko Nolanin Batman-trilogia löytyy. Oblivion, hyvää Cruisen skifiä. Sitten Arrival, Rennyn 5 päivän sota, American Sniper, mä tykkään, mä oon nähnyt varmaan 3-4 kertaa ainakin. Deja Vu, vähän Denzelia, Jobs, Aston Kutcher on kyllä tosi ilmiömäinen Steve Jobsina, ja hyvä biopic-leffa. Kerran nähnyt, pitäisi ehkä katsoa uudelleen sekin. Sitten uusi Ben-Hur, en ole vieläkään nähnyt. Ja War for the Planets of the Apes, siitä ei kansikuvaa tästä löydykään. Beguiled, tämä uusi Eastwoodin versio, kattelin senkin joku aika sitten. Muistaakseni mulla on kanavalla siitä arvostelu. Ei kun, vai Koppolan versio? Eikös Koppola oli ohjaaja vai? Menee ihan sekaisin jo. Clone ja Skyfall, yksi parhaista Bondeista. Leijona kuningas, tää live action. Ja luokkakokousta. Ja viimeisenä Love Records, anna mulle lovee. Siinä oli Blu-rayt, oli aikamoinen määrä. Ja näitä nyt tuolla on tommoset suojalevysi, eli älppäreitten suojamuoveja ja noin. Ja meillä oli erikseen täällä formaateista, käydään 4K:ssa, niin voidaan näyttää. No siinä ei montaa ole, 3 leffaa 4K, ne tuolla tulikin äskenkin jo läpi. Eli 4K-valikoima ei ole järin suuri, mutta sieltä kyllä löytyy. No joo, mutta tää oli siis tosiaan tämmönen ja täältä löytyy eri genreissä tietty sitten. Käydään pikkusen pyörähtää tossa DVD:ssä, mutta siis tosiaan en mä näytä enempää, tää on jo puolen tunnin video, mutta tosiaan tosi hyvä verkkokauppa, löytyy hyvä aimoannos leffoi, no nyt tietty kesti päivittää, mutta löytyy kyllä mukava määrä leffoi, semmosia, mitkä on jo kauan aikaa sitten loppunut, eli tällä hetkellä ei ole hieman harvinaisempaa leffaa, mutta sieltä kyllä löytyy. Blu-rayta oli se 30 sivua, DVD näyttää olevan 60 sivua, eli kyllä täältä löytyy ihan hyvä määrä leffoja. Ja mun mielestä tänä päivänä kuitenkin se, että niinku fyysiset leffat, niin se on tosi jees. Enää ei Prismat ja Citymarketit myy leffoja, niin sitten me ollaan verkkokauppojen varassa, tai sitten leffadivareiden tai sitten kirpputorien, niin mun mielestä on tosi hyvä, että niinku, on tämmöisiä vähän pienempiäkin suomalaisia verkkokauppoja, jotka näitä leffoja myy. Ja tosiaan just se, että täällä on sellaisia leffoja, mitkä on aikaa sitten jo muualta myyty loppuun, niin tosi jees, että sellainen niinku täältä löytyy. Ja niinku, täällä on kauhuleffojakin, Scream 2, Friday the 13, Hills Have Eyes 2, näitä uusia versioita. Mutta niinku täältä löytyy legendaariset Omen-leffat. Aika hyvä valikoima kyllä. Mä tykkään ja mä luulen, että täytyy seuraavaksi mennä vähän itse ostoksille ja ehkä niistä sitten toinen video, että mitä sieltä tuli osteltua. Mutta tosiaan, käykää ihmeessä katsomassa. Sillä koodilla Leffahullu 15 saat tosiaan 15% alennusta. Mun mielestä se on tosi hyvä alennus ja sit kun menette tuosta linkistä, mikä tuossa videon kuvauksessa näkyy, niin meikäläinenkin sitten hyötyy siitä hieman, kun käytte siellä
ostelemassa jotakin. Kannattaa käydä ihmeessä katsomassa. Hei, laita kommentteja. Mitä mieltä sä oot? Tykkäsitkö sä tästä videosta? Tällaisesta? Pitäisikö mun käydä katsomassa joku muu leffakaupan tai tämmönen verkkokauppa, mikä myy leffoja läpi? Esitellä niitä hieman, heidän valikoimaa. Mitkä on sun suosikki leffakaupat tai leffaverkkosivustot, missä ostelet itsellesi leffoja? Pistä kommenttia ja katsotaan ensi kerralla, jos käydään läpi jotain muitakin verkkokauppoja ja niiden leffavalikoimaa. Muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun. Muista tilata kanava. YouTubessa tilaaminen on ilmaista sinulle, mutta se auttaa todella paljon meikäläistä. Eli iso kiitos kaikille, jotka olette tilanneet tämän kanavan. Jos halutaan ottaa lisää Leffahullu-kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon, saa nimensä johonkin päin jakson kuvauksiin aina. Voit näyttää, että olet kanavan jäsen, kanavan tukija. Iso kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä ja tukijoita. Ja muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun. Ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!